Terve moro! Nyt tällä kertaa me pelataan Survey-noppia. Mä oon Joella White Outfitilla tässä pelaamassa. Ja sitten Monsterilla. Sillä on kaikki nää jutut tässä. Tää nopeus ja tää super jump. Viime jaksossa me pelattiin, tai siis ei. Ensimmäisessä Survey, vaan siis... Mikäs tää nyt on? Mä olin jo Angry Birds 2, niin ensimmäisessä videossa siinä oli Angry Birds 2. Se oli se video oli vähän... Ei mennyt hyvin, koska siinä oli se... Mikä tää on? Kana. Mikä? Sano nyt se. Tämä... Kanapossu. Mä oon vähän sekaisin. Sonat meitä sieltä. Ihan sama. Tällä Mobitsen kirjoitatte, jos on siinä ihan ylimpänä. Katsoitte sen. Teidän pitää vaan klikata tyyliin sitä. Se vaan menee sinne teidän valikkoihin. Se ei mene sun kotisivulle. Eli etitte sieltä tommosen M-kuvan, mikä tässä on. Tuolla kulmassa. Tämän. Sitten klikkaatte siihen tulee joskus joku mainos, sitten siihen tulee semmonen tumma näyttö yläpuolella. Kannette vaan kraksia, mulle ei tule enää usein. Eli... Niin. Sitten te klikkaatte sitä vanhasta tästä painatte semmoista videokuvaa, mutta mulla on tässä 4, koska mä otan sitä. Tauko tulee. Sitten siihen tulee tommonen ilmoitus, että rekordin pauset. Eli video niinku pysäytetään silleen. Sitten se on niinku siinä, että sä voit ottaa vaan tyyliin videoa. Mistä vaan. Revässyt erillistä kameraa. Aika lyhyt video. Sitten kun mä pääsen taas kotiin, kun mä oon nyt ulkona, kun mä pääsen kotiin, niin mun on pakko tehdä video mun Pro Clash Royalesta, koska mä oon ihan pikkasen pro siinä. Mulla on kaikki tyypit siinä tyyliin ja rammiksi, koska mä latasin semmosen Clash Royale, että menette tänne. Mä voin näyttää. Eli... Siis... Menkää Googleen. Mulla on nyt sorme tässä. Kirjoittakaa tutu app. Menette sinne. Sitten siinä on ihan Kato, mä voin nyt googlettaa sitä. Mut teillä on vaan semmonen, että tutu app whip. Siis tutua.wip teidän pitää kirjoittaa. Ja sit se on niinku tyyliin, että teillä on tää tutu-appi tässä. Server error. Server app. Niinku laittakaa Clash. No voi vitsit. Clash
Royal. Mod. Ei, kun mod. Mut mä voin nyt serhata sitä. Kirjoita vaan Clash Royale mod. Sitten siihen tulee tämmönen, että siinä lukee vaan Clash Royale. Ja sit siinä on erilainen kuva täällä. Missä se on? Tossa. Ei. Siis tässä. Siis ei siinä erilainen kuva, mutta se on samanlainen kuva, mutta siinä lukee vaan Clash Royale. Eikä siinä sitä Royale. Eli joo, mä halusin ladata sen takia. Siinä on kiitos tubettaja, mutta mä en muista sen nimeä. No en halua poistaa. Mut siis se on niinku semmonen, joo. Kun pääsen kotiin, se on niinku, mä en oikeesti yhtään muista sen tubettajan nimeä, niin kun mä kokeilin sitä, katsoin sen videon, niin se oli silleen, että tää ei toimi. Mä laitoin sille vähän vihaisia naamoja, koska se ei toiminut. Tai siis en mä laittanut mitään vihaisia naamoja, vaan sit mä laitoin vaan, että ei se toimi. Että ei tää niinku toimi vaan. Ja sitten siinä kävi sillä tavalla, että ei käynyt. Sitten vähän ajan päästä, ei vähän ajan päästä. Siinä kesti aika kauan, että se vastasi. Ja se sanoi, että no toimiiko se silti. Mä sanoin, että se ei toimi. Sitten sanoin vaan, että ei toimi. No joo. Sitten mä poistin sen. Tosi pitkäksi aikaa molemmat sovellukset. Mä silleen, kyllä mä voisin ladata sen. Siis viime vuonna mä kokeilin sitä ja poistin sen. Ja sitten mä vaan poistin sen tyyliin. Poistin sen vaan ja tyyliin. Odotin todella kauan, että se juttu menisi. Ehkä tosi monta kuukautta. Sitä on varmaan jo vuosi tai puoli vuotta. Et mä latasin tutuapin, poistin tutuapin ja sen Clash Royale appin. Latasin todella pitkän ajan päästä uudestaan. Ja se oli siinä. Mä olin ihan pro siinä. Mut sit siinä on se, että se on typerää, kun siinä on vaan se, että Faker toi, mikä tää on? Faker Trainer. Ja se oli Clash Royale Trainers, joka tulee siinä Training Campissa, joten vähän tyhmää. Eikä niistä jutuista saa mitään palkkoja, eikä sieltä voi oikein ostaa mitään. Mut ei mitään, se on kiva kokeilla uusia dekkejä. Ja kotona mä teen uuden YouTube-videon ja mä näytän mikä dekki mulla on. Ja sitä dekkiä kannattaa käyttää, jos sulla on nää kortit. Sitä oikeesti kannattaa käyttää. Joka kerta kun mä oon kokeillut sitä, niin se on vaan niinku toiminut silleen. Jee. Se on niinku joka kerta toiminut tyyliin. Otetaan nyt suffeita. Video ihan kohtaa, mutta pelataan vielä ihan vähän aikaa. Tää on ihan ok. Sitten kun me seuraavaan kerran törmätään, niin lopetetaan. Okei, lopetetaan tää video ihan kohta. Sitten kun on vedetty 10 minsaa. Tyyli, että morjens ja se on sitten ensi kertaa tänään.